Morjes taas. Ja tällä kertaa mä ajattelin puhua sitten matematiikasta, fysiikasta ja kemiasta. No kemiaa meillä ei ole vielä kauheasti ollut nyt ensimmäisenä 2 vuotena. Mutta matematiikkaa ja fysiikkaa on ollut jonkun verran. Ja siihen mä suosittelisin, ehkä olisi pitänyt itsekin tehdä, mutta en silloin tiennyt, että ottaa jonkunlaisen matikan valmennuskurssi. Monissa ammattikorkeakouluissa on semmoinen matikan valmennuskurssi, jossa käydään niin kuin ihan perusasiat läpi ja palautetaan mieliin sitä, että miten se matikka toimii yleensäkään. Niin siitä voisi olla apua. Mä itse noihin pääsykokeisiin otin valmennuskurssia, siellä treenasin matikkaa paljon, niin se auttoi siinä, mutta tommonen valmennuskurssi olisi voinut olla paikallaan. Eli ainakin meillä ensimmäisenä vuotena lähestulkoon kaikki kurssit oli matematiikkaa tai fysiikkaa. Sitä tulee tosi paljon, mutta kun perehtyy asioihin, ne vaatii töitä, ne ei tule itsestään. Mutta just se, että pyörittelee niitä päässään, miettii niitä ongelmia. Ja sitten monta kertaa ainakin itselle on tapahtunut niin, että kun on joku matemaattinen ongelma, niin sä hiffaat sen, että se tulee sulla työelämässä vastaan. Se on paljon helpompi, kun sä pystyt linkittämään se johonkin työpaikalla olevaan asiaan tai johonkin, minkä sä tiedät, että okei, tämmöinen asia mun pitää laskea, ja tällä jutulla, mitä me nyt opiskellaan, niin mä pystyn sen laskemaan. Niin tää oli itselle ainakin semmoinen, mikä aina välillä aiheutti sellaisia aha-elämyksiä, että niin tällä jutulla tarkoitetaan sitä, että meidän töissä pitää laskea toi ja toi asia. Niin se auttoi siinä. Mutta nämä matikankaan asiat ei ole ollut ylitsepääsemättömiä. Töitä ne vaatii ihan varmasti. Mutta se, että työn ohellakin, niin ne pystyy klaaraamaan kohtuullisella työmäärällä. Ja se ei ole semmoinen, että sitä pitää pelätä. Mutta tämän takia ehkä just ne polkuopinnot voi olla hyvä. Sitten jos yksinkertaisesti tuntuu siltä, että se matikka ei lähe, niin sitten välttämättä tekniikan ala ei ole oikea paikka. Mutta siinä ensimmäisen vuoden aikana sä pääset kokeilemaan sitä. Mutta tämä olisi ehkä niin kuin mun vinkki, että ottakaa, jos mahdollista koulun kautta, matikan valmennuskurssi tai sellainen matikka rullaamaan kurssi. Käykää se, vaikka se saattaa tuntua vähän tyhmältä, mutta sitten todennäköisesti on apua. Ja kouluissa on tosi hyvin apua. On tukiryhmiä ja muuta vastaavaa. Ja opettajat on tosi avuliaita myös auttamaan siinä. Et jos ei jotain ymmärrä, niin laittaa sähköpostia opettajalle, että hei, että tämmöinen juttu ja häiritsemään, että en oikein ymmärtänyt, miten tämä menee, niin he todellakin auttavat mielellään. Mutta jes, ensi kertaa.